semmonen ikimuistoinen retki jää, että tota, nää on niitä hetkiä, niin kuin mitä niin kuin muistellaan niin kuin oikeesti. Huomenta. Täällä ollaan melkein hangossa. Ollaan tota Mustiossa tällä hetkellä. Raasporissa. Vieläkö homma paistaa? Otti kyllä kovia kalkia syö. Me ollaan saatu tänne itse legenda. Huomenta. Mikko Koski. Brad Mike tuli näitä. Siistiä, että äijä tuli. Maailman siistiä ystävää. Siis onks tää nyt ihan kunnossa tää Osmo? Se on aina kun se kuvaa mua, niin siinä tulee jotain eroria. Se ei ole kunnossa. No mut, jotakin viimeisiä. Viimeisen päivän aloitussanat. Päivä siinä missä muukin. Kickflippi nyt. Nyt. Lähdekö mun kanssa harrastaa tuota striittiskeittausta? Hämeenlinna striitille mennään harjoittelemaan. Ensi viikon maanantaina ensimmäiset treenit. Jos taas on kamera päällä, niin mä sanon, että joo. Ja sit kun sä pidät sen pois, niin mä sanon, että ei. Ei, kun sä... Joo, tää on hyvä juttu. Teet sä 2028 olympialaiset Anton. Todellakin. Street. Todellakin. Tota, joo, ihan kiva idea varmaan, mut... Nopeet päähän ja olympia. Epäileen. Nyt kaikki hiljaa. Tässä on tämmönen hetki. Sanoin jo ennen kameraa ton kommentin, niin tää oli vähän niinku, tästä hävisi se kliimaksi. Mut kuitenkin, Anton. Kiljaa. Anton voi kertoa meille rahasumman yksityisiä lahjoittajia. 15 250 euroa on kerätty. Come on! Ja sit siihen pitää laskea se kaveri, mikä pysäytti meidät vähän matkaa sitten. Anto käteistä. Joo, se antoi 50 per, eiku, vitonen per kilometri vai ei, mitä se oli? 10 senttiä per kilometri. Niin. Eikö ollut niin? Antoiko 150? Joo. 150 oli siinä. Niin. Ja sitten joo. Ne on meille ihan... Plus sitten tuolla on vielä tota, on ne stipendirahat ja muut mitä on. Niin. Ja hei, niin. Mä ehkä aikaisemmin sanoin jo tossa, tulee jokin, mutta se äijä oli oikeesti taruolento. Se vaan pysäytti meidän ja kertoi meille oikein hyvän reitin. Antoi meille lahjoituksen. Ja sitten se vaan lähti pois. Ei se paljon mitään niinku. Ei se paljon, se vaan sanoi, että tää on hyvä, että ei mene aseisiin tää raha, mitä he sanokaan siinä. Menee oikein hyvää. Mä luulin aluksi, että pysäytti alkaa huutaa, mitä te teillä keskellä. Siihen on tottu. Se oli mun päivän piristys, kiitos. Punainen katumaasturimies. Ja sit kaverilla sanoo, saisi mitä vaan, kato. Mitä vaan. Ja ottaa perusmunkin. On se vähän tyytyväinen. Paljon onnea vaan. Ei voi laulaa enempää, kun syyttäni meni. Niin, no joo, totta. Totta. Kiitoksia sinnepä päivän lahjasta. Ilmeisesti oli hyvä. Vase! Svensko.
Westerby, kiosk. Sieltä lähdettiin kuin striittiskeitä, sitä kylmintään etään. Vähän hotdogia. Pitempää maata. Lämmin päivä. Hyvä paljon. Hikoilee. Suolot häviää. Täytyy vähän yrittää. Jotain saada suolasta suuhun välillä. Muuten tulee kyllä noutaja. Tämän poikkaaren ajöydy. Ja skeittare till Hangö. Till Hangö? Joo, ja är skeittermannen. Hej då! Moi Grisu. Ollaan tässä Rintamamuseo parkkipaikalla. Just syötiin. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä taas jatkamaan matkaa. Ja meille tuli Matias tuolta Radio Dayn aamun juontajakin pistää kypärää päähän tossa ja laittaa Santa Cruzin lautaa alle ja lähtee vetämään vielä loppuun. Nyt meitä on jo 6 keittaajaa, niin sit saadaan sut vielä mukaan siihen ja Jupe siihen päälle, niin meillä on sitten 2 fillarilla ja 6 keitillä, niin sehän on jo aika hyvä sirkus. Pari kilsaa vielä tätä kivaa tietä. Vähän tuulee, vähän vaikuttaa sitä, että rupeaa sataa. Vähän täällä tihutteleekin. Ei pitäisi paljon sataa. Kääntää josta. Huomaan, että on siitä pari vuotta, kun on viimeksi vetänyt. Vähän semmonen, että Alamäessä lähti vuoplaa, niin heti tuli semmonen, että tähänkö ne ensimmäiset pannut otetaan, mutta no, pari kilsaa ainakin vielä. Joo, pieni. Tai siis en mä tiedä, oliko se virhearvio, mutta kun ei näkynyt Street Viewissa tätä tietä, niin just tota pätkää, niin mä arvelin, se lähtee tosta 2 kilsan päästä, asfaltti jatkuu. Joo, se on nyt metkis hommia, se on sitten lautakäteen. Mites tästä mennään? Mäthäl. Se on näin. Tässä ei ole vaihtoehtoja. Vaeltain. Siellä loppuu asfaltti. Vaeltain nuorkamiksi. No niin, kattokaa, nyt. Näin se mennään. Tämä on ensimmäinen. Ai. Ihan hyvää kontenttia tähän loppuu vielä. Aika jäykäksi menee kyllä jalat. Taas röpö. Nyt mennään röpö. Oli hyvä asfaltti tuossa 2-5. Ehkä tää on turvallisuussyistä iloisempaa mennä tätä skröpötietä. Auto takaa! Mettämätöihin, niin porukoiden jääkaapi, täällä on vissyys ja kaiken muuta. Niin. Että nyt emme ei tarvita mitään, kun Krisulla on kaikki kärryssä, niin kuin Samilla aikaa. Pitää saada Krisu kiinni, että saa vissyä. Niin joo, joo, mä lähden ton mutsi fillarin kanssa sotkeen tässä. No, te on ihan rikki. Hyvä. Riipulaista pohjaa! On näytti fillarin. On, mutsi kauppakattila. Ei riitä kuntoa oikeesti suoritus. Mikä kymppi, hei. Ootko miettinyt? Ootko sä Jupe miettinyt? Onkohan siellä jäätietä Ruotsiin? Ei kiinnosta Ruotsin jäätietä. Kiinnostaa nyt päästä Suomen päähän ja kiinnostaa se, että me saadaan kerättyä lisää rahaa Ukrainaan. Ne asiat kiinnostaa. Ja koti.
Onko passit mukana? Palliskiin noin 80. Niin on. No, mä oon muutaman kerran bussissa herännyt, mutta sen täppäyksen koneen niin. Jotain painaa ja sitten jotain rekaa. Tää on kysytty tätä paitoja aika paljon tuolla sosiaalisessa mediassa, niin kyllä varmaan noita nukopaitoja painotetaan ja voidaan siinäkin... Jupepaitoja olis kyllä kans. Niissäkin on tullut kyllä aikamoinen hitti noista jupepaitoista ja niitä on kysytty. Sinne menee ruumaan nyt tää, eikä tuu takas tuu enää. Sun jaloa käyttöä vaan. Oh, joo. Siltä se haisee joo. Tuossa se haisee vielä paremmin, kun nää märät saisi kamaa. Mitäs seuraavaksi? Mennäänkö me nyt sinne saunomaan vai mennäänkö me sitten? Hakeetään ruokaa. Tällä kunnian päästä. Ihan oikein näin. Se on aika tiukas. Voi tästä lamputtaa, kun auto lähti näin. Niin toikin oli oma huolena.